Moikka, mä oon Markku TV Officesta ja mä oon täällä meidän studioilla kokeilemassa, esittelemässä tänään Korgin mikrokorkeaksellaa. Paperilla hyvin yksinkertainen vehe, ei paljon speksit hehku niin sanotusti, mutta mä olin yllättynyt siitä, että kun mä sain käyttöön itse, niin ihan muutamassa viikossa huomasin, että ominaisuutta itse asiassa löytyy, soundi on aika mieletön. Ei ole mitään valittamista, tosi easy käyttää. Helppo ottaa keikoille messiin. Kulkee nykyään meidän keikkasäkissä ihan vakkarina mukana. Bassoista liideihin ja loistavia arpeggiosoundeihin, kiipparisoundeihin, efektisoundeihin. Mä oon nyt käyttänyt tätä itse asiassa vasta vähän reippaan kuukauden. Ja olin aluksi pakko myöntää ihan vähän skeptinen siitä, että irtoako tästä laitteesta tarpeeksi kamaa mulle. Kun mä käytin sitä pari ekaa päivää, mä tulin siihen tulokseen, että no, turha pelko itse asiassa, siitä irtoaa vähän enemmänkin kuin tartti. Ja tää on ollut itselle musiikin tekijänä ainakin sellainen, että sitä aina välillä kaipaa hyvinkin inspiroivia laitteita, uusia leluja ympärilleen niin sanotusti, jotta saa kivoja uusia ideoita. Ja tää kyseinen mikrokorki oli juurikin sellainen laite, minkä huomasi jo parissa päivässä, että tätä on oikeesti tosi kiva näperellä. Tosi kiva editoida soundeja, saada uusia ideoita. Sen lisäksi, että kerrankin on laite, jossa presettisoundit on sellaisia, että joka ikinen niistä on itse asiassa suoraan käyttökelpoinen. Kyseessähän on siis analogimallintava laite, joka kuulostaa yllättävän tiukalta, fätiltä synalta oikeasti. Hyvin klassista vanhan synämaailman saamaan periaatteessa. Tuttu kaikille, jotka on keräillyt tai kuolannut tai kattellut vanhoja klassikkosynia. Niin niiden soundimaailma on itse asiassa onnistuttu vetämään tähän vehkeeseen tosi. Pari Oscaria, pari LFOta, 3 enveloppia, hyvät filsut. Eli aika perussetti, mistä tahansa tällaisesta synasta löytää. Mut jotenkin tähän pakettiin nyt on saatu vaan ne harvinaisen hyvin mukaan. Kaikki kuulostaa tosi fätiltä suoraan sanoen. Tällainen synä herää aina henkiin arpeggion kanssa. Tässä on loistava perusarpeggiaattori mukana, joka on hyvin ohjelmoitava, itse sekvenssoitava 8-stepin patterni, jolla irtoo perusarpit, jotka on synämusiikissa hyvinkin tärkeitä. Yksinkertaista kamaa, mutta niillä syntyy oikeasti tosi mielenkiintoista jälkeä. Muokattavuudesta, erityisesti mistä mä oon itse digannut, on parametrien reitittäminen. Kun käytössä on vain pari LFOta, 3 enveloppia, niin hyvin tyypillisesti synästä tulee sellainen, että no, nää nyt voi tehdä nämä perusjutut, mutta on se mitä on kuultu aina aikaisemminkin. Tässä kyseisessä vehkeessä on 6 pisteen matriisi, jolla voi reitittää aika vapautuneesti eri parametreja toisiinsa. Eli mä pystyn vaikka laittamaan yhden LFOn muokkaamaan toista LFOta, joka muokkaa filsua, joka on vielä reititetty tai jota muokataan vielä jollain potikalla. Varsinkin live-käyttöön ihan loistavaa on se, että tässä on vain 3 potikkaa laitteen etupaneelissa, mutta se mitä niillä saa aikaan on itse asiassa tosi monipuolinen systeemi. Perushommana tuossa on kaikki normaalit filsujen, enveloppien sun muiden editoinnit ja 3 parametriä, mitkä saa soundikohtaisesti itse määritellä, mitä ne itse asiassa muokkaa. Ja voidaan katsoa, mitä siitä syntyy käytännössä. On normaali bassosoundi. Jossa mulla on valittuna tällä hetkellä assainattavat 3 parametriä, johon on esimerkiksi kyseisessä bassosoundissa laitettu attackki, noise leveli ja lopuksi envelopin vaikutus filsuun.
Ja loistava yksinkertaista. Paneelissa on myös, kuten sanoin, niin normaalit filsut, volyymienvelooppi, F-ujen muokkaukset, arpin muokkaukset. Eli samasta bassosoundista, eli ainakin livenä saa ihan loistavaa vääntöä ja elosoundeihin noilla. Tässä on muutama tosi hieno juttu on se, että kaikki parametrit lähtee midinä koneelle. Eli studikkaolosuhteissa fiilistelet soundia, väännät, kone nauhoittaa suoraan kaiken midinä ja laite soittaa takaisin jutut, sellaisia asioita, mitä ei ikinä tule hiirellä itse asiassa tehtyä. Jos käyttää normistudiolla hiirtä, yrittää tehdä biisiin hyvää soundia, makeat liidifiilistelyä, ei ikinä tule tapahtumaan käytännössä. Mut kun on tällainen laite käsissään, fiilistelee vaan jotain, niin tosta syntyy soundeihin suoraan eloon.